Orostakin. Joka on mennyt ohi ja Orostakin. Tuo uuden videon pari. Tärkeää sille Kathmandun alueelle saada sinne jonkunlainen järjestys. Miten siellä sait tämmöistä pitkää aikaa saanut tommosta raivaria? Mummo tykkää susta. Tykkäät siihen mummosta? Jaa. En mie syö sitä. Se mitään. Kyllä mummo ymmärtää, että sun välillä ottaa vähän. Sulla on vähän samanlainen pinna kuin sun isillä. Onko? Se kolahtaa vähän silleen. Se kilahtaa, niin se kilahtaa. Onko? Ai. Yritä hillitä itses, Jouko. Joo. Ei saa hakata ketään. Et sie syö sitä. Käy siihen pöydän päähän syömään nätisti. Heippa. Mihin siellä lähet? Siihen heippa. Ja kun miekin tee Sepolle ruokaa. Katso sitä. Täh? Älkää oo siinä. Tee se Mene siihen johonkin muuhun huoneeseen, kun mie teen tässä ruokaa, niin mie... No ite. Ensin kun siellä menet tohon, niin sit minä lähden. Kettä. Taulu. Katti. Ulan. Ulan. Kompukein. Tämä video alkaa olla tässä.